Joo, kiitoksia ja tota, kiitoksia Ohjausryhmälle ja arviointiryhmälle arvokkaasta työstä olennainen asia onkin mielestäni on se kysymys, että mitä tästä kaikesta voidaan oppia. Mit, mitkä on ne, ne asiat, mitä jatkossa vastaavien uudistusten tai ylipäänsä uudistusten toteuttamisessa voidaan tehdä paremmin ja toisaalta sitten se, että mitä, mitä tuota, tämän polun osalta niin kuin jatkoa ajatelle voidaan, voidaan ottaa oppia. Tämä on tietysti tosi haastava, kun tämä on vähän niin kuin samanlainen asia, kun tämä on tavallaan niin kuin monien lukuisten eri muutosten ristiaallokko, mitä me tänä päivänä katsotaan. Ja kun sitä ristiaallikkoa katsoo, niin on hiukan hankala niin kuin tehdä sitä arvioita just siitä, että mikä tuuli on synnyttänyt minkin aallon siihen ristiaallokkoon. Mutta se ei tietenkään niinku poista sitä, sitä, asiaa, että meidän pitää silti pyrkiä näkemään sitä, että mitä, mitkä, mitkä ne syy-seuraussuhteet uudistusten tekemisessä ja, vaikutuksissa olisi. mä oikeastaan ehkä varmaan katson enemmän tosiaan sen päätöksenteon näkökulmasta meistä kolmesta kommentoijasta, niin, niin tätä arviointia ja, ja ehkä niin kuin muutama asia halusin nostaa esille ja ensimmäinen on tietysti se kysymys siitä, että, että tulee niin kuin tämä näkemys, että, että niin kuin se toimeenpano aika paljon on jäänyt myöskin niin kuin siiloihin ja siellä on, on tavallaan niin eritahtisuutta siinä tavassa, millä se on niin kuin toteutunut ja myöskin mikä on niin kuin ollut ymmärrys tavoitteista ja, ja sehän on tietysti niin kuin yleisempi haaste ja koskee vähän niin kuin kaikkea valtioneuvoston päätöksentekoa. Minun tuli mieleen, kun palasin ajassa siihen aikaan, jolloin päätös tehtiin, niin toinen hallituksen tekemä päätös, joka oli tämä rakennepoliittinen ohjelma ja, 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 tota, ja sen osalta hallitus taisi tehdä niin kuin kolme kertaa suurin piirtein saman sisältöisen päätöksen ja, ja, ja tuota, niiden osalta koskaan ei oikeastaan niin kuin 90 prosenttia tehdyistä päätöksistä jäi kokonaan niin kuin toimeenpanematta. Ja silloin me tullaan siihen kysymykseen, että jos tehdään yhteisiä päätöksiä, että onko siinä sitoutuminen käytännössä sitten mukana, mikä se yhteinen sitoutuminen on käytännössä olemassa. Ja, ja Kun puhutaan niin kuin innovaatiotutkimusjärjestelmästä, niin tämä, tämä huomio, mihin yhdyn kyllä vahvasti, että meillä on aika harvoja tahoja, jotka katsoo sitä kokonaisuutta kokonaisuutena. Meillä on niin paljon eri tahoja, jotka katsoo sitä niin kuin osina, mutta se, että tavallaan kenellä on se holistisempi näkemys siitä, niin, niin me, meillä on on niin kuin valitettavan vähän sen tyyppistä tarkastelukulmaa. No, Sitten on tietysti toinen kysymys myöskin, jos miettii sitä päätöksenteon tilannetta vielä. Sitten on tavallaan tämä huomio siitä, että, että miten tavallaan... Niin kuin, Toimeenpanoon vaikuttaa niin kuin vaalikaudet, että miten niin kuin siirtyminen niin kuin hallituksesta toiseen vaikuttaa siihen, että miten ymmärretään, että mistä uudistuksessa on kysymys ja miten siihen sitoudutaan ja mitkä ne tavoitteet on, niin se on, se on varmaan niin kuin yksi, yksi näkökulma. Sitten on niin kuin se myös hyvin. hyvin Mielestäni olennainen asia, joka tuossa arvioinnissa nousee esiin, että, että onko niinku riittävästi kiinnitetty huomiota tosiaan tähän niinku tiedon hyödyntämisen puoleen, koska se on ollut se perusmotiivi, miksi tätä on lähdetty tekemään. Ja, ja, ja Sen osalta myöskin jotenkin tuntuu, että et, et, ja muistaa niitä keskusteluja itsekin, niin, niin siihen ehkä niinku silloin suhtauduttiin niinku jossain määrin tämmöisenä niinku mekanistisena putkena joka on tavallaan tämmöinen, että et kyllä vaan kun sitä tietoa sieltä putkesta tulee, niin, niin kyllä sitä sitten vain niinku hyödynnetään. Ja, ja, ja siinä suhteessa mä luulen, että mä jotenkin se ymmärrys siitä, että, että, että se on aika paljon muista asioista kiinni, että kyllä on ehkä enemmän myöskin sit niinku asenteista kiinni ja kysymys siitä, että, että niinku mikä on niinku saadun tutkimustiedon ja omien mielipiteiden välinen suhde ja, ja, ja millaisia vääristymiä, ajattelun vääristymiä siihen liittyy ja niin edelleen, niin mä uskon, että ne on, on hyvin hyvin paljon olennaisemmassa asemassa. Ja, ja sitten tota, ä, vie, vielä ehkä niin kuin kysymys myöskin, joka liittyy tähän aikaan, että et, et, onko tämä vienyt paljon aikaa ja, ja, ja kuin pitkälle on päästy. Niin, niin kyllähän me kuitenkin tula kokonaisuudessa puhutaan hyvin vahvasti tämmöisestä niin kuin systeemisestä uudistuksesta, joka on myöskin niin kuin tavallaan adaptiivinen luonteeltaan, että se edellyttää niitä toimijoilta itseltään muutosta toteutuakseen. Että, että, että niin, kuin, niin kuin Timo Arvaro sanoi, niin Pelkästään se, että muutetaan rakenteita, ei riitä, vaan silloin myöskin ne toimintatavat ja se, mitä ihmiset itse ja oman roolinsa miettii siinä kokonaisuudessa, sen on muututtava. Ja silloin me ollaan väkisinkin hitauselementin kanssa tekemisissä. Me ollaan puhumassa tekemisissä sen kanssa, että miten ihmisten käyttäytyminen ajattelutapa muuttuu ja ihmisten osaaminen muuttuu. ja ja, ja se, se mielestäni se, se hitauselementti pitää, pitää niin kuin, niin kuin hyväksyä, mutta... Tota, se, se ei voi olla tietysti niin kuin jälleenkään niin tekosyy mihinkään asioihin. Kyse esimerkiksi tila- ja osaamisen vahvistaminen, niin, niin se on, se on niin kuin sitä kriittisen massan synnyttämistä kaiken kaikkiaan, että, että tavallaan niin kuin ymmärretään mistä on kysymys ja rakennetaan sitä tilaa- ja osaamista ja niin edelleen. Ja sama liittyy ehkä tähän vuorovaikutuskysymykseen niin tiedon tuottajien ja, ja hyödyntäjien välillä, että, että se, se vaan niin kuin, siihen ei myöskään mitään niin kuin opasta oikein ole olemassa missään kaupahyllyllä, vaan se pitää vähän niin kuin itse synnyttää se, se osaaminen tähän suomalaisen niin kuin tutkimusmaailman ja päätöksenteon kokonaisuuteen. Että oikeastaan tämmöisiä ajatuksia mun mielestä tämä erittäin arvokas arviointi synnyttää. Kiitoksia.